Terve! Motivoituminen on aina ajankohtainen aihe. Siksi kysynkin sinulta, mikä motivoi sinua elämässä tai urheilussa juuri nyt? Olen urheiluvalmentaja sekä urheiluhieroja Jari Kenttämä. Ja tänään tulin käsittelemään motivaation käsitteitä erilaisista perspektiiveistä. Keskimäärin meillä on 3 erilaista motivoitumisen mallia, tai vähintään 3 ainakin. Ja käsittelen nämä nyt vaihe kerrallaan läpi. Lähden liikkeelle tästä omintakeisimmasta tyylistä, eli minua motivoi jokin selkeä henkilökohtainen ja konkreettinen tavoite. Eli siinä on ensimmäinen. Tavoitteellinen motivoituminen. Ja silloin tuloskunto ja treenin laatu on eniten keskiössä. Toisena nostan lyhyesti esiin keskustelut asiakkaitteni kanssa. Hyvin usein monia motivoi peruskunto ja hyvän terveyden ylläpitäminen. Ja toisena on siis keskiössä elämänlaadun parantuminen. Näin lyhyesti. Kolmantena nostan esiin muutamat keskustelut ihmisten kanssa, jolloin huomasin, että siellä tulee esille myös ne sosiaaliset suhteet, eli sosiaaliset tilanteet, jotta jaksaa tehdä asioita perheen kesken tai ystävien kanssa. Ja näin silloin on keskiössä ne ihmissuhteet, jotta jaksaa siellä touhuta. Ja silloin sellaista ihmistä motivoi halu saada lisää terveitä vuosia elämään. Ja keskiössä on siis sosiaalisten suhteiden laadun parantuminen, näin lyhyesti. Näihin asioihin kiinnitän huomiota valmennuksissa ja urheiluhieronnan osalta asiakkaitteni kanssa. Laita lisätietoja tähän videokuvaustekstiin, josta voit tutustua lisää tai varata suoraan ajan valmennukseen tai hierontaan. Ja lisätietoja saa aina soittamalla, joten rohkeasti vain yhteyttä. Tsemppiä sinun treeneihin ja palataan asiaan. Moro!